Morjesta vaan kaikille. Tää on Lammias Adventures. Oikein paljon tervetuloa mukaan. Mä oon tällä hetkellä Pohjanmaalla Luodon kunnassa. Ja tossa mun edessä on Luodon vanha hautausmaa, joka ei ole enää hautauskäytössä. Tossa vasemmalla puolella olevassa infotaulussa lukee, että tää on avattu 10. päivä elokuuta 1890. Mutta sitten se, että koska tää on sitten lakkautettu tai viimeiset hautaukset tehty, niin mä en löytänyt tietoa siitä asiasta. Mutta toivottavasti hautakivistä saisi jonkinlaista osviittaa tai muista merkeistä. Niitä näyttää olevan tällä hautausmaalla vallan hyvä määrä. Rautaristejä on jonkun verran. Ja sitten muutamia kiviäkin. Eli yleensä se kertoo, että tämä alue on ollut suhteellisen varakasta. Tommosille köyhemmille oli yleensä käytössä puuristit. Sellin Johanna Sandvik lukee tuossa. Sitten vieressä on Jaakob A.S. Kakkor. Tosta ei saa selvää. Ja sitten täällä on Maija-Liisa Eriksdotter. Onko toi Kapens? Mennään tänne päin seuraavana. Mä meinaan katsella, että tuolla päin voisi olla jotain ehkä vähän tuoreempaa hautakiveä. Ne oli aika vanhoja 1800-luvun puolelta. Fagernäs on haudattu tuonne etuvasemmalle. Ja sitten tossa vasemmalla Johan Wigvin Björn. Ja sukunimi on ollut Pondeen. Sitten tässä on Öman. Ja sitten täällä on Henrik Gustafsson. Kädda. Syntynyt 1862 ja kuollut 18.
Ja sitten Vilhelmiina, syntynyt 1868 ja kuollut 1953. Okei, tää on vähän tuoreempi hautaus tässä. Sitten täällä on Här vilar fiskaren Anders Emil Sundström. Eli onko tuo ollut kalastaja tuo Andersi? 11.4.1882 syntynyt ja 7.10.1931 kuollut. Taitaa olla vähän tuoreempi tää muistomerkki kumminkin tässä. Joo, tossa itse asiassa alhaalla onkin, että kiitokset lapsilta ja lapsenlapsilta ja lapsenlapsenlapsilta. Ja päivämäärä on 8.6.2002. Se selittää tämä. Sitten onko siellä taas? Siellä on Bondén. Henrik. Finnas. Ja sitten on Maria. Ja Bondén ja Johan Kakkors. 1860 syntynyt ja 1904 kuollut tässä. Oi. On kyllä mielenkiintoinen ja hieno, kaunis pieni hautausmaa. Ja on kyllä tosi kiva nähdä, että täällä on näitä hautamuistomerkkejä näin paljon säilynyt, mikä ei ole ollenkaan itsestään selvää tämmöisillä vanhoilla hautausmailla, mitkä on vähän painunut unohduksiin. Esimerkiksi vaikka Jämijärven Lauttakangas on semmonen saman ikäluokan hautausmaa mitä tämäkin, mutta muistomerkkejä alueelta löytyykö sieltä yksi ja sitten se punakaartilaisten hauta. Kun taas tää näyttäisi siltä, että tänne voisi haudata edelleenkin, tai tätä ainakin hoidetaan. Tähän voi helposti kuvitella saattoväen viemässä vainajaa viimeisellä matkalla hautaansa. Tämä on sen verran hyvin säilynyt paikka. Mutta tämmönen paikka tuli nähtyä tänään. Eli jos sä oot täällä Luodon suunnalla Pohjanmaalla liikenteessä ja tämmöiset vanhat hautausmaat ja historia kiinnostaa, niin tämä Luodon vanha hautausmaa kannattaa ehdottomasti muistaa. Tämä on pistäytymisen arvoinen kohde. Auton saa tuohon lähelle parkkiin ja sitten tosta hyväkuntoista tietä pitkin pääsee käpytellen tänne hautausmaalle. Mä luulen, että mä menen tonne autolle päin ja etin jostakin oikein hyvän ruokapaikan ja menen sinne syömään. Ja me nähdään seuraavassa videossa, kuulkaa. Se on morjes!